Tadaa! Tadaa! Täällä ollaan. Niin ollaan. Lyhyt etäsetti. Tai en tiedä lyhyt, mutta siis pitkästä aikaa. Eikä me olla tehty pakinoitakaan, koska meillä on ollut nyt muuta työtä. Pitää katsoa, että tuleeko kutsua tähän joskus päiväpakinoita uudestaan. Joo, kyllä mä luulen, että niissä meidän höpöttelyissä, mikä meillä arjessa tosi usein on, yhteiskunnallisista asioista ja Jeesuksen seuraamisesta ja päivän polttavista asioista, niin ei kai se ole sen kummempaa kuin laittaa vaan kamera päälle ja puhua sitä sitten niin kuin julkisesti, koska kyllä mä koen, että kaikki se, mitä me keskenämme puhutaan, niin se voisi olla myös sellaista, mitä voisi jutella niin kuin yleisestikin. Ois se siis, mutta siis se, että nyt selkeästikin tuntuu siltä, että tuolta tulee sellainen prioriteettijärjestys, että pitää eka tehdä se. Niin, kyllä mäkin uskon, että nyt se, mitä me ollaan tehty, on tärkeämpää kuin tehdä sitä pakinaa, mutta niin kuin, jos joskus sitten jää aikaa, niin se on, siis mun mielestä se on ollut vaan kivaa, ja se on ollut tosi niin kuin kevyttä ja hauskaa. En mä ole ressaantunut sitä yhtään, mutta tietysti pitää välillä priorisoida, koska on niin paljon kaikkea. Siis mä en muista nyt oikeasti ihan tarkkaan mistä, mutta siis kun mietittiin sitä tämän päivän aihetta, niin sähän puhuit siitä, mutta sitten me ei ehditty puhumaan siitä, no mä sitten keksin sen lisää vielä omasta päästäni, mutta jos yhden asian huomaa tai huomannut, niin tosi monella on sellainen käsitys, että nyt kun meillä on niin kuin somessa vain Jeesusta, Ja tietyllä tavalla sitä, että me ei anneta enää itsestämme mitään yksityistä. Kyllä. Että se niin kuin, suurella työllä saatu yksityisyys, niin siitä pidetään kiinni ja sitten puhutaan vaan niin kuin, näistä asioista. Mutta kaikki muu on niin kuin, forbidden. Niin siitä on aika moni vetänyt johtopäätöksen, missä säkin oot saanut viestiä ja palautetta tässä viime aikoina, mikä liittyy tähän tämän päivän teemaan, siis ilo. Ja et se osoittaa sen, että kuinka sekaisin tämä maailma on, koska ihmiset luulee, että jos on ennen jakanut someen kaikkea mahdollista, ja sitten ei jaa, niin joku oikeasti luulee, että no nyt niillä ei ole enää hauskaa. Tai nyt ne vaan miettii 24/7 Jeesusta, mikä toisaalta on totta, mutta mä oon tutustunut, musta tuntuu, että on myös aika hauska tämä Jumala. Niin ja sitten se, että ihminen, joka kokee, että Jeesus ei ole hauska tai Jeesuksen uskominen ei tuo elämään iloa, niin hänen maailmassaan hän tietenkin, jos katsoo meidän somea, jossa on niin kuin vain sitä Jeesusta, niin hänen mielestään meidän elämä on täysin ilotonta. Joo, johtuu kyllä. Että hänelle Jeesus ei ole synonyymi ilolle. Kyllä. Ja se, että miten mä taas koen, että kaikki se, mitä mä oon ennen jakanut, mitä tämä maailma pitää ilona ja hauskana ja jopa menestyksenä, ei ehkä mun mielestä enää edusta mulle sitä, mitä mulle edustaa ilo nyt. Joo, kyllä. Ja se, että niin kun ihmisillähän on tosi erilaiset käsitykset siitä, että niin kun mitä pitäisi jakaa ja mitä ei. Ja jos ihminen kokee, että nyt kun me ei kerrota enää meidän ystävistä, eikä perheestä, eikä lapsista, eikä harrastuksista, eikä mistään, niin heidän viitekehyksessä se tarkoittaa, että meidän elämässä ei ole mitään iloa. Ei, vaan se tarkoittaa sitä, että me emme jaa sitä kaikkea edellä mainittua iloa enää teille, mutta me jaamme teidän kanssa ilon Jeesuksesta. Kyllä. Mutta se on jännä. Siis me tehdään tulkintoja tosi paljon. Niin kuin sellaisten asioiden perusteella, minkä perusteella meillä ei pitäisi tehdä tulkintoja. Ja siis se, että jos jollain ihmisellä on yksityisyys ja hän edes harkitsee sen niin kuin tietyllä tavalla muuttamista, että mitä jos mä niin kuin jakaisin elämästäni enemmän, niin sitä ei tosi moni ymmärrä, että kuinka suuri koukku siinä onkaan meille, koska silloin sen niin kuin sen kautta me aletaan määrittämään itseämme sitä kautta, mitä joku toinen meistä ajattelee. Ja no, ei nyt mennä siihen sen enempää, ellei tule tarvetta, mutta jotenkin se, että
kun ihminen on luotu elävän Jumalan kuvaksi, niin kuin lihassa ja veressä. Ja sitten mä mietin, että mistä kaikki niin kuin hyvänhenkinen stand-up vaikka tulee, tai komiikka, tai vitsit, tai komedia. No, jos nyt otetaan pois vaikka siitä, että jos joku on niin kuin tyyli kätellyt paholaisen kanssa ja tehnyt sopimukset, niin se on asia erikseen. Mutta kyllä mä niin kuin koen, että ainakin tässä niin kuin omassa elämässä, kun on saanut kulkea johdatuksessa vähän aikaa, niin tuntuu, että Jumalalla on käsittämättömän upea pelisilmä, käsittämättömän niin kuin, siis niin kuin pettämätön tilannetaju. Siis tietysti kaikki voipana on aika hyvä tilannetaju, koska tietää aika paljon. Ja mä en ole siis niin kuin edes silloin, kun olin uskon alkutaipaleilla, mulle ei tullut tiedäksä kertaakaan semmoinen olo, että Jumala, siis isä tai niin kuin Jeesus, että se olisi tylsä tai tosikko. Koska jos me ollaan, niin kuin, jos me ollaan parhaimmillaan niin kuin niitä Jeesuksen eläviä kuvia, siis Jumalan kuvia, niin jos Jeesus olisi vakava tai jos Jumala olisi vakava, niin me ei pystyttäisi iloitsemaan ja nauramaan. Ei meillä olisi sellaista tunnetta kuin ilo ja riemu. Ei. Ja sitten niinku se, mitä mä oon kokenut tämän vuoden aikana, että kun on ollut myös sellaisia niinku maallisia, myös raskaita ja vaikeita asioita, kyllä, joissa pinnalle on tullut tosi inhimillisiä tunteita, jotka ei ole ollut kaikki kauhean niinku positiivisia, vaan niinku raskaitakin. Kyllä. Niin se määrä rauhaa ja iloa, mitä mä oon saanut rukoilemalla Jeesukselta, niin tilanteisiin, kun mä en omin voimin olisi pystynyt palata iloon ja rauhaan, vaan mä olisin jäänyt ehkä niin kuin tosi syvälle sinne murheeseen ja synkkyyteen ja ilottomuuteen ja siihen repivään ressiin asiasta, mille mä en voi mitään. Mutta se rukous ja rukouksen kautta saatu apu Jeesukselta, että mä pääsin takaisin jotenkin käsittämättömällä tavalla sellaiseen niin kuin mielentilaan ja tunnetilaan, että hei, kaikki selviää, kaikki järjestyy. Ja se, että mä pystyin jopa iloitsemaan ja nauramaan ja tuntemaan se syvää rauhaa, niin se, jos mikä on lahja ja Jeesuksen ansiota, en mä omin avuin olisi päässyt niistä kaikista tunnetiloista iloon lähellekään. Energian avulla, vaikka säkin oot tosi hyvä piristämään. Ai kiitos. Mutta niin kuin, mä oon ihmisiä. Ja siis välillä on vaikea olla ihminen. Ja sitten ne ihmisen tunteet välillä on tosi repiviä ja vaikeita meillä kaikilla. Mutta niinku se, että sen sijaan, että mä nykypäivänä syyttäisin ketään toista ihmistä tai Jumalaa tai itseäni, niin kun mä rukoilen vaan, että Jeesus auta, niin Jeesus voi palauttaa sen tilanne, missä sä taas niinku jaksat jatkaa sen taakan kantamista Jeesuksen kanssa ja myös niinku sitä elämää ja arkea, vaikka ne tietyt asiat sieltä ei heti poistukaan, jotka on vaikeita. Ilo on aika yksinkertainen sana. Ja ehkä se oikea sana olisi niinku riemu. Ja tässä niinku on niinku, mä ymmärrän tosi hyvin nyt uushenkispiireissä, ja mä ymmärrän siis paholaisen niinku halun ottaa Jumalan tuomasta riemusta tai niistä asioista, mitkä sitä tuo, niin 90%. Ja sitten kertoo se 10% valhetta, että mikä johtaa iloon ja riemuun. Eli tämä maailma uskottelee meille, että vain silloin, kun sä oot vapaa, vain silloin, kun sinä itse päätät, vain silloin, kun se fokus on sun ehkä tavoitteissa, tai vain silloin, kun sä manifestoit ja teet sitä tätä tuota, niin se on aitoa iloa. Eli tämä maailma uskottelee ihmisille, että ilo on sen sivutuote, että me saadaan tältä maailmalta jotain. Siis näinhän mä siis, niin kun mä mietin, että mietin vaikka meidän elämää ennen uskoa. Me tehtiin asioita, mitkä tämän maailman kautta tuotti meille hetkellisesti mielihyvää, iloa, onnellisuutta, hyviä fiiliksiä. Siis niin kun elämyksiä. Tai sitten jollain se voi olla, niin me katsottiin se dokumentti siitä Elton Johnista, että hän niin kuin, saa pienen tyydytyksen siitä, kun hän shoppailee. Kyllä. Siis hän ostaa valtavasti asioita, ja oliko Celine Dionilla kenkäfetissi? No jotain. Siis tyyli, niin kuin, että näin. Ja nämä on kaikki sellaisia niin kuin
laimeita asioita, mitä Jumala voi tarjota. Ja tämä on niin kuin sellainen niin kuin mun mielestä tosi tärkeä topikki, koska sitten jos mennään sinne toiseen ääripäähän, että mennään johonkin niin kuin äärikarismaattiseen, hurmokselliseen seurakuntaan, mikä voi tuntua ihmisistä jo ahistavalta ja ymmärrän hyvin, koska siellä sitten osa on taas niin kuin ihan jossain ylisfääreissä. Ja sitten kun me ollaan ihmisiä, niin me hirveän helposti aletaan tuntemaan olomme huonommaksi, että nyt Jumala koskettaa tota ihmistä tolla tavalla, että se tuolla menee niin kuin pitkin seiniä ilossa ja riemussa ja nauraa. Ja mä en itse henkilökohtaisesti usko, että Jumala on edes tarkoittanut, että me niin kuin brassailtaisi tai pröystäiltäisi millään meidän riemulla, mikä tulee niin kuin Jumalasta tai Jeesuksesta, koska silloin siinä helposti me mennään vähän niin kuin ojasta allikkoon. Että kun meidän ei niin kuin kannata kiinnittyä mihinkään asiaan, siis tässä maan päällä, vaan ottaa vastaan se, mitä tapahtuu. Ja tuossa oli toista aamuna, mä heräsin aika aikaisin ja sitten tein siinä vähän kirjallisia töitä ja sitten tuli joku hyvä gospelbiisi. Ja sitten samaan aikaan niin kuin tunsin, että okei, tulepas voimallisesti semmoinen niin kuin riemukas olo tai elevate. Siis semmoinen olo, että mä niin kuin ymmärsin, että niin siis tämä on nyt tätä ylistystä. Ja mä tunsin määrättömän suurta iloa, riemua istumalla tietokoneen ääressä, kuulokkeet korvissa, kahvikuppi edessä, aurinko oli noussut, olisikohan sinut kello jotain 5:30 aamulla tai jotain tällaista. Ja sitten mä tunnen sen ja sitten mä tajusin, että tämä on ihan huikeeta. Mä teen töitä, mä tunnen sen, mä ylistän ja kiitän. Mutta mulla ei olisi tullut mieleenkään niin kuin siinä tilanteessa, tiedäksä lähteä mihinkään revittelemään, että hei nyt kuule tiedäksää, vaan sitten tuli semmoinen, että voi että, kun ihmiset uskaltaisi anoa ja pyytää tällaisia hetkiä heidän arkiseen elämäänsä työnteon keskelle. Ja sen takia on tosi tärkeää jotenkin niin kuin ymmärtää, että Jeesus ihan aidosti ja oikeasti haluaa olla jokaisen ihmisen kanssa henkilökohtaisessa yhteydessä. Kun Russell Brandilta kysyttiin, googlatkaa jos ette tiedä kuka on Russell Brand, tosi vahvasti uushenkisyydessä ollut kaveri, miljoonia seuraajia, hän kääntyi kristityksi. Sitten hän kysyttiin, että miksi Jeesus? Ja hän vastasi, että kun hän oli niin rukoillut kaikkia pakanajumalia ja kokeillut kaikkea mahdollista maan ja taivaan väliltä, niin kun hän rukoili Jeesusta, niin Jeesus oli ainoa, mihin tuli henkilökohtainen yhteys. Ja tätä mä niin rukoilen, että ihmiset uskaltaisi rukoilla Jeesusta, koska hän ihan aidosti tulee paikalle ja tunnistaa sen sydämen vilpittömän halun. Ja se voi yllättää. Minusta olisi kiva, että sä kertoisit tämän tarinan, mitä sä silloin kerroit, kun me oltiin autossa ja sä et pystynyt puhumaan siitä. Joo, eli siis mä olin just sanomassa, että mä siis vaikutuin suuresti, kun tää kans miljoonia seuraajia ja iso stara pornoalalla ollut tähti kertoo omasta uskontulosta, että hän siis selvisi kuvausten jälkeen tappamatta itseään ainoastaan huumeiden avulla. Ja se käytti tällaista niin kuin raiskaajien niin kuin huumetta, millä raiskaajat niin kuin huumaa ja tainnuttaa uhrejansa. Niin hän käytti tätä itseensä, että hän pystyi nukkumaan ja selviämään niistä kauheista ahdistuksista ja henkisestä pahoinvoinnista. Ja sitten kun ihmiset niin kuin ihaili häntä, että kun hän on rikas ja hirveä julkisuus ja hänellä on hirveitä seuraajia ja hän tienaa niin kuin, ja häntä ihailtiin, hän niin kuin mietti silloin, niin kuin kertoi sitä, että hän mietti, että miksi te ihailette häntä. Hänen elämä on ihan yhtä helvettiä. Mm. Ja se oli just tämä, mitä maailma sanoo, että mikä on menestystä ja hienoa ja siistiä. Se, että sä tienaat ja sä oot kuuluisa ja sä oot menestynyt ja sä oot julkisuudessa. Niin se rukoili epätoivossaan. Se, että hän oli aina tiennyt, että on olemassa tuolla ylhäällä joku suurempi. Joku suuri Jumala on olemassa, hän tiesi sen, mutta hän ei tiennyt kukaan, mikä se on. Ja se rukoili siis epätoivossaan Krishnaa, Buddhaa, Allahia, Jeesusta. Se luetteli kaikki jumalhahmot, mitkä se tiesi. Sanoi, että jos joku teistä on olemassa, niin auta ja pelasta mut. Joo. Jeesus tuli.
En mä päästä sua näin helpolla. Ja se sanoo, että se rakkaus ja se rakkauden ja sen armollisuuden määrä, mitä se tunsi. Mm. Että mä oon tässä nyt, kun sä pyysit, että minä olen tietoisuus ja elämä, ainoa elävä Jumala. Ja sillä hetkellä tämä pornotähti sanoi, että se rakkauden määrä oli niin jotain käsittämätöntä, ja se Jeesus oli niin todellinen ja totta, että se päätti seuraavana päivänä lopettaa uransa. Ja se ei tiennyt yhtään, millä se elää. Ja sitä ei kiinnostanut se yhtään, että sillä meni koko ura, kaikki tienestit, koska se oli kokenut niin suurta, että se tietää, että se selviää, koska se oli kohdannut elävän Jumala. Ja sitten niinku se, että tämä kohtaaminen on varattu joka ikiselle sielulle. Kyllä. Joka ikiselle ihmiselle. Ja sen vakavuudesta kertoo se, kuinka paljon Jeesusta vihataan ja kuinka paljon Jeesuksen seuraajia vainotaan nykypäivänä. Kyllä. Kaikista seurakunnista, kaikista suunnista. Niin kuin ihan sama, mutta jos sä sanot Jeesuksen nimen, mikä tahansa onkaan se sun seurakunta, niin sua vainotaan, tai ilmaseurakuntaa, tai kirkkoa, niin aina tapahtuu jotain tosi mystistä. Niin, siis ja sitten siitä se suuri palkinto on just se ilo, riemu, sen hengen läsnäolo. Niin ja sitten kun se, että jos ihmiset oikeasti, jotka epäilee ja epäröi, ja se on ihan täysin sallittua, että sä epäilet ja epäröit, Jeesus sallii senkin. Mutta niin, jos ihmiset oikeasti tekisi pienen tutkimusmatkan, ja ottaisi päivän kaksi aikaa, etsis tuolta YouTubesta ja tuolta niin kuin netin ihmisestä maailmasta näitä niin kuin todistuksia. Mitä tapahtuu, kun sä tuut uskoon? Mitä tapahtuu, kun Jeesus tulee sun rukoukseen vastaamaan? Mitä sä tunnet ja koet? Ja niissä on aika lailla yhteneväinen yksi punainen lanka. Kyllä. Jokainen, joka kohtaa ja saa rukousvastauksena, kun pyytää, että Jumala Jeesus auta, on kokenut jotain käsittämättömän suurta, voimakasta. Se Jeesuksen rakkaus on jotain, mitä tämä maailma ei koskaan voi sulle tarjota. Ei mikään niin kuin, elämys, ei mikään kokemus, ei mikään ihmissuhde, ei mikään huume. Vaan kyllä. Kaikki kertoo sen saman, että Jeesusta ei voi verrata yhtään mihinkään. Ja kun sä saat kokea sen, niin sen jälkeen sä oot valmis luopumaan kaikesta muusta. Sä oot valmis kertomaan ihmisille, että tämä on paras päätös, mitä sä voit ikinä elämässäsi tehdä. Sun täytyy antaa Jeesukselle mahdollisuus, koska kukaan ihminen ei pysty selittämään sitä, koska se pitää itse kokea, se on totta. Mutta näissä kaikissa testimoniaalissa on aina sama juttu. Ihminen ei ole koskaan kokenut mitään vastaavaa. Se ilo ja rakkaus on jotain sellaista, jota ei voi verrata tässä maailmassa mihinkään. Ja sen saman mäkin olen kokenut, että jos mä voisin niin kuin antaa sen kokemuksen ja sen tunteen, mitä mä tunnen Jeesuksen kanssa ja Pyhän Hengen läsnä ollessa, niin jos mä voisin sen ihmisille antaa sen tunteen, niin mä antaisin sen kaikille, mutta kun mä en voi. Mm. Ja. Siis mä niin kuin tiedän, että se on niin kuin raju juttu, että kaikilla on tämä mahdollisuus. Sen eteen on pinottu määrättömän paljon esteitä. Kyllä. Ja kun kyse olisi niin kuin tietyllä tavalla vain rukouksesta, siis, ja sitten samaan aikaan pitää tunnistaa se, että aina ei, tiedäksä, niin kuin, se rukous, niin kuin, se ei tule aina heti se, tiedäksä, se autuaaksi tulee. Joo, ei kerrasta purkkiin, ei. Ei mene kerrasta purkkiin. Että ei se niin kuin, Ei todellakaan mitään sellaista. Ja sit mä jos se tulee, niin se yksi kokemus riittää muuttaa elämän. Mutta sitten mun mielestä tuossa on tärkeää niinku muistaa se, että Jeesus näkee meidän sydämme. Ja mä esimerkiksi olen elämässäni siis rukoillut lukuisia, satoja, tuhansia kertoja myös tässä niinku lapsuuden ja aikuisen, niin kuin tämän viime kesän uskon tulemisen välissä. Mähän olen rukoillut satoja kertaa. Mä olen rukoillut tapauskovaisena, en vilpittömin sydämin. Mä en ole siis aidosti mun sydämessäni halunnut yhteyttä Jumalaan enkä Jeesukseen, vaan mä olen rukoillut vähän niin kuin lasten takia, ehkä mun vanhempien takia, jonkun
Banksien, niin kuin, tiettäkö, se mun sydämen vilpillisyys tietyllä tavalla, itsekkyys, mä oon rukoillut vaan saadakseni Jumalalta jotain. En mä ole päättänyt antaa elämäni Jumalalle. Ei mua kiinnostanut oikeastaan, että niin kuin, mitähän Jeesus numehtaa tästä ajatella. Mä oon rukoillut itsekkäistä syistä. Kyllä. Ja silloin, kun mun sydän on vilpillinen, nyt se on pakko sanoa, että se on vilpillinen, eli mun vilpitön tahto ei ole huutaa Jeesuksen puoleen, että auta mua. Niin ihmisen täytyy ymmärtää myös se, että Jumala tulee, kun sä oot vilpitön. Niin, ja sitten kun sä oot... Tämä on niin kuin vilpitön halu, että Jeesus auttaa ja Jeesus tulee. Mutta sä et voi odottaa, että sä vaan pyydät itsekkäästi Jumalalta kaikkia, ja sitten sun pitäisi saada kaikkia, ja sä heti saa, niin sulla on oikeus niin kuin motkottaa Jumalalle, että ei sua olemassa, kun sun toiveet ei toteudu. Mulle tulee tosta vielä israelilaiset. siis ei nykypäivän, mutta kun on lukenut sitä toista Mooseksen kirjaa, niin kun siinä Raamatussa lukee niin kivasti, että ja kansa napisi Jumalalle, no napisee. Että jos mietitään vaikka niin kuin Jumalan kärsivällisyyttä ja pitkämielisyyttä, niin monta kertaa ihmiset on tietyllä tavalla niin kuin pilkanneet ja niin kuin kääntäneet selkänsä Jumalalle useita kertoja, niin tälle kevyesti voi sanoa, että eihän Jumala selviäisi meidän kanssa ilman huumorintajua. Että asiassa, kyllä mä oon kokenut siis tämän uskonmatkan aikana lukuisia kertoja hämmästyksekseni sen, että se keskustelu ja läsnäolo, mitä Pyhä Henki sun elämään tuo, niin se ei ole vakavaa. Se ei ole sellaista lakihenkistä, että mun pitäisi nyt oikeasti polvillaan tuossa pelätä sitä, kenen kanssa mä niin kuin olen yhteydessä, vaan se on oikeasti todella semmoinen läheinen, niin kuin sä juttelisit oikeasti sun parhaan ystävän kanssa. Ja silloin, kun sä juttelet sun parhaan ystävän kanssa, niin ethän sä pelkää polvillaan ja ole paniikissa, vaan sä koet sellaista niin kuin levollisuutta ja tyyneyttä, ja sä pystyt olla luottavaisin mielin siinä, kun ihan kaikki asiat, ihan niin kuin parhaan ystävän ihmisenkin kanssa, niin kyllä mä koen, että vaikka Jumala on suuri ja kaikkivoipa ja suurin viisaus ja rakkaus ja luonut kaiken, ja Jumalaa pitää ylistää, palvoa ja kunnioittaa, mutta Jumalaa ei tarvitse pelätä. Se on ei missään tapauksessa. Ja Jumalan ankaruus ja pelottavuus on mun mielestä järkyttävä valhe, mitä ihmiselle levitetään. Niin, siis niin kuin Jeesuksen jälkeen, niin, mutta kyllä. Sitä ennen se oli totta. Eli se siinä on just, niin kuin, minkä takia niin kuin tämä niin kuin Raamatun opiskelu on oikeasti hyödyllistä, että sä tuut, jos joku jaksaa opiskella Vanhan testamentin läpi, niin sä oikeasti ymmärrät sen, että mitä Jeesus teki meidän puolesta. Että kun on olemassa tietyt universaalit lait, siis on olemassa niin kuin, nämä lait, mitkä Jumala on luonut, jotta me voidaan saada elää vapaina. Siis tämä koko helahoito ja ongelma tässä niin kuin ihmisyydessä kulminoituu aina vapaaseen tahtoon. Ja se on niin, kuin niin iso asia jotenkin, että totta kai meillä on siis mahdollisuus iloita ja nauraa ja niin kuin nauttia elämästä. Ja sitten meillä on ne kaikki muutkin tunteet. Ja koska vapaa tahto tipautti meidät sieltä Jumalan valtakunnasta, kun Raamatussahan kerrotaan kaksi rinnakkaista luomiskertomusta. Kerrotaan niin kuin Edenistä ja kerrotaan maanpiiristä tai maasta. Kerrotaan Aatamista ja Eevasta ja sitten kerrotaan, kun heidät karkotettiin tänne. Ja tämä on siis ihan ensimmäinen Mooseksen kirja. No joo, mutta siis, kun me langettiin siihen syntiin, niin se niin kuin hengissä pysyminen, niin kuin Jumalan suosion saaminen, ei onnistunut enää ilman välittäjää. Eli sen takia Vanhassa testamentissa, kun ei ole Jeesusta, niin kun se rangaistus synnistä on kuolema, siis synnistä riippumatta Vanhassa testamentissa. Sen takia se on niin brutaali, sen takia se on niin raaka, sen takia siellä kivitetään ja niin kuin tehdään ihan älyttömiä asioita, koska siis se on niin kuin se totuus tästä. Eli Jumala tuli siis, katso tämän kaiken läpi, ja koko se Vanhan testamentin vuosituhansien matka on ollut sitä varten, että kun ajanlasku alkoi nykypäivänä vuodesta 0, kun Jeesus
syntyi, niin, niin kuin ennen ajanlaskun alkua, siellä valtava määrä uhriverta. Eli jotta mä voin lähestyä Jumalaa, niin mun täytyi tappaa joku, koska mä en ansainnut elää. Tämä on se niin kuin veri, mistä puhutaan. Ja veri on edelleen valuuttaa henkivalloissa, todellakin. Ja nyt sitten kun Jeesus tuli, niin kenenkään meistä ei tarvitse lähestyäkseen Jumalaa enää uhrata mitään tai ketään. Koska Jeesus uhrasi itse itsensä meidän puolesta. Eli Jeesus on se täydellinen uhri kaikkien ihmisten puolesta etukäteen. Välittäjä. Niin, siitä tuli siis ylipappi, eli välittäjä. Mooses oli välittäjä silloin Mooseksen aikaan. Hän kiipesi vuorelle, välitti Jumalan sanan kansalle, koska kansa oli niin syntinen, että he ei voineet lähestyä Jumalaa, koska ne olisi kuollut. Eli sä et voi katsoa syntisenä, niin kuin tiedäksä, Jumalaa silmiin ilman, että se sattuu, koska se mitä sä katsot on rakkaus. Ja jos sä katsot puhdasta rakkautta, niin se, minkä takia se sattuu ihmistä, eikä se tunnu iloiselta. Koska jos sä katsot Jumalaa silmiin, ilman että olet pyytänyt häntä syntejä anteeksi, niin se Jumalan rakkaus valaisee sinussa kaiken sen, mikä on syntistä, eli siis pahaa. Ja se rakkaus peilaa sulle sen, ja sä niin kun, sä tajuat sen rakkauden suuruuden kautta. Ja sen takia se Jumala on ilmestynyt monta kertaa tulena, koska se rakkaus sattuu meihin. Se on niin paljon, kun me syvällä sisimmässä me tiedetään, että me ei ansaittaisi sitä. No tiedätkö mitä? No. Tuo tähän väliin. Eli toi on se syy, että esimerkiksi ennen mun uskoontuloa ja varsinkin noina meidän New Age-vuosina, niin kun joku puhui mulle Jeesuksesta tai yritti varoittaa, että se, mitä me tehdään, ei ole niin kuin Jumalan tahdon mukaista ja me ollaan yhteydessä vieraisiin henkivaltoihin. Ja yritti niin kuin, siis oikeasti lempeästikin varoittaa siitä. Niin se, miksi se tuntui ihan valtavan niin kuin ärsyttävältä ja jopa niin kuin, rupesi oikein kismittää ja jopa naurattaa ja okei, varmaan tuli niin kuin jollekin sanottua rumastikin ja tylysti, johtui juuri siitä se vaikea olo, että mun oli vaikea, kun mulla ei ollut synnin tuntoa, niin kuulla sitä, että joku ehkä tuolla syvällä sisimmässä niin kuin sai mut tuntemaan, että kaikki ei ole hyvin, mutta mä en millään tavalla ollut valmis luopumaan mistään, koska mä olin niin varma siitä omavoimaisesti, että mä tiedän paremmin kuin kukaan muu, jopa Jumala, mitä mä elämässäni teen ja mitä mun kuuluu tehdä. Mutta se kipu, mitä sana Jeesus aiheutti, niin mä pystyn tunnistaa sen, että miksi mulla oli tosi vaikea kuulla se niinä vuosina, kun joku yritti mua lempeästikin varoittaa. Ootas, mä tarkistan asian. Kun siis tässä on nyt se syy, kun puhutaan ilosta ja riemusta, niin minkä takia meillä tulee olla hyviä ihmisille, vaikka ne ei ole niin sanotusti antaneet elämänsä Jeesukselle. Eli se niin kuin, tämä on hauska juttu, mä otin vaan muistiinpanot tästä. Tämä on jo sananlaskuissa sanottu, sitten roomalaiskirjassa. Eli tämä on myös niin yksi siitä niin kuin Raamatun upeudesta. Sananlaskut 25, jakeet 21 ja 22. Jos vihamiehelläsi on nälkä, anna hänelle ruokaa. Jos hänellä on jano, anna hänelle juotavaa. Näin sinä kokoat tulisia hiiliä hänen päänsä päälle ja Herra palkitsee sinut. Vanha liitto. Jos vihollisellasi, ja sitten roomalaiskirja. Jos vihollisellasi on nälkä, anna hänelle ruokaa, sillä on jana hänelle juotavaa, näin teet ja kokoat tulisia hiiliä hänen päänsä päälle. Eli se aiheuttaa siis katumuksen. Se aiheuttaa oman tunnon, koska sä toimit silloin siinä asemassa, mihin Kristus on jokaisen häntä seuraavan ihmisen asettanut. Hänen sanansa välittäjäksi, ei siis papiksi, vaan hänen niin kuin oppiensa välittämiseksi tekoina. Ja niin kuin Jesajan kirjassa luvussa 6, jakeet 6-7, silloin lensi luokseni yksi serafeista,
Kädessään hehkuva hiili, jonka hän oli ottanut pihdeillä alttarilta. Hän kosketti sillä suutani ja sanoi, katso, tämä on koskettanut huuliasi, sinun syyllisyytesi on poissa ja syntisi sovitettu. Tässä Jesajan kirjassa se hehkuva hiili symboloi puhdistusta ja synnin anteeksiantoa. Nonni, nyt kun me tehdään niin kuin, ilosta ja riemusta vihamiehiä kohtaan jotain hyvää. Me ei tehdä sitä siis sen takia, että me haluttaisiin, että heitä sattuu. Vaan me tehdään se sen takia, että me haluttaisiin, että he niin kuin puhdistuisivat heidän synneistä. Se tuli sen hiilen kokoaminen tulee tuolta niin kuin Jesajan kirjasta. Eli Jeesus on lunastanut sen kaiken ja se ihminen saa sen kokemuksen Jeesuksesta meidän arkisten asioiden tekojen kautta. Ja jos hyvin käy, niin se kipu mikä tulee, niin se alkaa herättelemään sua kohti Jumalaa. Että niin kuin, et se rakkaus, mikä Jumalasta tulee, niin se todellakin on sellainen, että ei se ole ihmiselle tarkoitti, niin kuin, tavalliselle ihmiselle, me ei voida kestää sitä. Et, ei, ja, kun, ja siis se, mikä on ihan täysin selkeä, puhtaasti ja pelkästään Jeesuksen ansiota elämässä on se, että mä olisin käyttäytynyt tämän viimeisen vuoden aikana lukuisissa tilanteissa hyvin eri tavalla, jos mä olisin tehnyt oman tahtoni mukaan. Voi apua niin. Mä olisin antanut siis mun inhimillisten ihmismäisten tunteiden ohjata mun päätöksentekoa ja valintoja, kuinka mä toimin. Mutta sitten kun mä kuulen Pyhän Hengen ja mä kuulen sen, että miten Jeesus haluaa mun toimivan ja tekevän, niin mä oon joutunut kamppailemaan lukuisia kertoja sen kanssa, että okei, mä en siis voi tehdä näin. Ja sitten mä kuulen, että totta kai sä voit tehdä niin, koska sulla on vapaa tahto, mutta se ei ole hänen tahdon mukaista. Eli mä oon joutunut miettimään, että haluanko mä olla oikeuttaa, koska mua on kohdeltu vaikka huonosti, tai mulle on puhuttu rumasta, tai mä koen, että mulla on niin kuin oikeus oikaista asioita. Lähdenkö mä sille samalle tielle kuin miten mua on kohdeltu? Ja pysynkö mä kylmänä ja etäisenä, koska mä oikeutan omat toimeni, vai peräännynkö mä, hiljenenkö mä, annanko mä anteeksi ja saatan ehkä jopa yrittää auttaa sitä ihmistä pois siitä vihasta, jota hän kokee mua kohtaan. Ja ei ole muuten helppoa, mutta siis on joutunut kamppailemaan näissä tilanteissa, koska ei Jumala halua eikä Jeesus yhdenkään meistä käyttäytyvän huonosti. Kyllä. Ja sitten jotenkin, niin kuin, vaikka me puhutaan ilosta, niin oliko se nyt eilisessä iltahartaudessa, niin mä puhuin tuosta Matteuksen evankeliumista myös, että niin kuin jokaiselle päivälle riittää oma vaivansa. Niin siinähän on myös niin kuin moniulotteisesti se totuus, että ymmärtäkää ihmiset, että jokaisessa päivässä te koette vaivaa. Et siis Jeesus ei sanonut, että huomenna on päivä parempi, taas on huominen päivä on täyttä rakkautta. Ei niin. Ole luvattu sellaista. Ja joku sanoi yhdessä riisissä, että ei Jumala ole luvannut meille onnellisuutta. Tai niin kuin, että me oltaisiin koko ajan onnellut. Ei. Esimerkiksi niin kuin tänään aamulla, niin kun ajelin aikaisin autolla, niin mä olin niin kuin kyllä Jeesuksen kautta niin kuin siis, ja uskossani, mitenkäs se olisi turvassa. Ja siis hassusti sanottua niin kuin onnellinen. Mutta sitten tapahtui jotain, enkä mä siis jaksa sitä avata tässä, kun ei mulla mitään sinänsä substanssia sille asialle niin kuin kertoa, että mitä oli oikeastaan. Mutta se, mikä oli se kokemus, niin oli se, että okei, että nyt tässä tapahtuu niin kuin sellaista, että mä joudun nyt kärsimään henkisesti ja fyysisesti ilman, että mä tiedän miksi. Ja sitten mä sitä niin kuin mietin ja mä napisin niin kuin Jumalalle, että mikä juttu tää nyt on? Miksi tällaista tapahtuu? Miksi tää, mitä musta tapahtuu, niin tapahtuu? Mutta samaan aikaan mä koin sen turvan kuitenkin, mikä on tullut siitä Jeesuksen kohtaamisesta tai siis ottamisesta elämää. Ja sitten samaan aikaan mä sitten tajusin jälkikäteen, että näin. Ja ylistin ja kiitin ja muutoin riemukkaammaksi ja onnellisemmaksi, koska mä tajusin, että okei, mä siis puoli tuntia joudun kantamaan miljoonasosan siitä, mitä Jeesus koki. Niin ja sitten mä oon... Ja se, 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 niinku,
se ei haitannut. Mutta mä haluaisin sanoa sen siihen, että vaikka me puhutaan ilosta ja me kehutaan, kannustetaan ihmisiä uskomaan, koska se on niin kuin lopulta se, mikä tekee autuaksi. Mutta se ei tarkoita sitä, että kun meiltä häviäisi inhimilliset tunteet, se ei ole totta, jos joku väittää, että Jeesuksen jälkeen koko elämä on aina vain ja ainoastaan iloa, kun se voi mennä tässä ihmisen elämän mittapuussa totaalisen katastrofaaliseksi, tai sä voit jossain maassa vaikka menettää hengen. Mm. Mutta se vastapaino, mikä sieltä tulee, on niin suuri, että tämän elämän asioilla ei ole enää merkitystä. Niin, ja sitten jotenkin se asia, mitä mä ennen uskon tuloa en todellakaan handlannut millään tavalla, on se, että kun elämässä tuli vastaan haasteita ja kriisejä ja monia niin kuin sellaisia vastoinkäymisiä niin kuin kaikille tulee, niin silloin niissä jotenkin niin kuin rypi kauemman ja syyllisti itseään ja muita ja maailmaa ja kaikkea. Mutta nyt mä tiedän, että joka ikinen totta kai mun niin kuin elämässä ennen uskoa, ja myös nyt, mitä mä oon kokenut uskon aikana, ja mitä mä tulen niin kuin kokemaan tästä eteenpäinkin. Mä en kuvittele, että mun elämästä niin kuin loppuisi vastoinkäymiset, tai mä en kärsisi enää. Mutta mä näen ne joka ikisen niin kuin vastoinkäymisen ja taistelun ja kivun ja kärsimyksen, mitä mä tuun kokemaan eri tavalla, koska mä tiedän, että sillä on joku syy, miksi mä koen sen. Sillä on joku kasvutarina, mä vahvistun sitä varten, mitä on tulossa Jumalan suunnitelmassa mulle seuraavaksi. Eli mä en näe niitä enää semmoisena, mitä mun pitää paeta ja pelätä, vaan mä näen ne Jumalan oppikouluna, että se valmistaa mua johonkin, että tääkin tekee musta vahvemman, tää vie mua sitä kohti, mitä Jumalalla mua varten. Mm, kyllä. Ja sitten välillä, että hei, eikö tää nyt, mikä juttu, pitääkö kasvaa vielä? Joo, ja totta kai välillä tulee, niin kuin, että hei, tätä lajia riittäisi, ja mä oon tässä jo tosi hyvä, ei kiitos tätä enää. Mm. Niin kuin, että saahan Jumalalle napista. Sekin kuuluu mun mielestä tähän niin kuin Jumalan huumorintajuun ja iloon, että kun sitä Jumalaa ei tarvi oikeasti pelätä. Ja silloin, kun sitä samaa sataa laariin riittävän paljon, että sä koet, että tätä riittäisi, niin sen saa sanoa, että ei sun tarvitse pelätä, että mitä sanotuksia sä käytät, kun sä puhut Jumalalle, vaan välillä sä voit sanoa, että mä oon nyt turhautunut, mä en jaksa enempää, voitko nyt please auttaa mua, että nyt jotain muuta välillä, että nyt rupeaa olemaan niin kuin lasi täynnä. Kyllä. Ja siis jotenkin niin kuin ehkä pakko sanoa vielä tähän myös se, että mähän koen olevani edelleen joka päivä aivan siis avuton taapero niin kuin Jumalan edessä. Ja mä, niin kuin, mulla niin kuin välillä on todella vaikea hyväksyä ja ymmärtää niin kuin sitä, että ylipäätänsä saa puhua Jumalasta. Mm. Ja sitten just, niinku, kyllä se on mulle yksi semmoinen vakionapinan aihe, niinku, että miksi, mitä mä oon muka tehnyt, että mä ansaitsen niinku, iloita, riemuta ja sitten vielä puhua Jumalasta. Niin siinä tulee sellainen olo, että et, niinku, ihan oikeasti, että tämä ei voi olla totta. Siis niin kuin hyvällä tavalla. Ja sitten se, että kun sä ymmärrät sen niin kuin suuren, etuoikeuskin on vähän harhaanjohtava sana, mutta siis sen merkityksellisyyden tunteen, mikä siitä tulee, että siis joku ihminen voi aidosti pelastua. Ja sitten kun näkee vielä sen, että Jumala asettelee meitä kaikkia niin kuin Jeesuksen seuraajia, kaikki ketkä on ottanut Jeesuksen vastaan, niin Jumala asettelee meitä tiedäksä paikkoihin. Ja niin kuin, nytkin mä siis kohtasin yhden ihmisen, kenellä on niin kuin kutsu niin kuin Jumalalta siis päällä. Et kun meitä kutsutaan, niin Jumala kutsuu, että Herra kutsui häntä. Ja sitten niin kuin, hän kertoi mulle tänään, ja sitten mä tajusin sen, että niin, että siis sulla on kutsu päällä, ja mä saan olla tässä sun kanssa, rukoilen ymmärrystä ja viisautta, että mä saan ohjata sua kohti Jeesusta ilman, että mä niin kuin tiedäksä tuputan, että me vaan jutellaan uskon asioista. Ja sitten siinä samalla, että mikä oikeus mulla on jutella uskon asioista, että mä oon aivan täysin niin kuin syntisäkki, niin kuin siis tiedäksä, ja niin kuin, miksi? Ja sitten sit tulee tämä ilo ja riemu siitä kiitollisuudesta, että yksi ihminen
meni lähemmäs Jeesusta. Niin, ja sitten mä uskon, että semmoisen ihmisen, joka vielä ei ole tutustunut Jeesukseen tai ei ole halunnut ottaa häntä elämäänsä, niin kun hän ei tiedä, mitä on olla ja elää Jeesuksen kanssa, niin silloin saattaa tulla se kommenttikin, mitä mäkin aina välillä saan yksityisviestinä ja julkisesti, että pitääkö teidän puhua tuosta uskosta? Miksi te ette voi uskoa hiljaa? Niin mä ymmärrän sen, että sellainen ihminen, joka ei ole kokenut sitä riemua ja iloa, mikä sydämeen tulee Jeesuksesta, ja kuinka se kiitollisuus siitä, mitä Jeesus on sulle tehnyt, on niin suurta, että lähetyskäskyn noudattaminen ja sen evankeliumin eteenpäin vieminen on sulle itsestään selvää. Ja se on sulle niin suuri kunnia, että sä todellakin puhut niin kauan kuin henki pihisee joka ikiselle ihmiselle, että ne kokisivat sen saman kuin sinä. Se on ilo, se on etuoikeus. Ja jos se jotakin toista ihmistä ahdistaa, niin mä mietin aina, että voi, mä oon tosi pahalla, että sä et vielä ymmärrä. Ja mä ymmärrän sen, että joku ihminen ei ole kokenut sitä vielä, mutta mä silti suosittelen, että risti kädet. Ja vaikka et vielä uskois, niin kokeile. Että niin kuin, sä et voi menettää mitään. Koska niin kuin mun mielestä joku on sanonut sen tosi hyvin, että jos koko kristinusko ja Jeesus olisi valhe. Mitä, jos olisi valhe, niin mitä sitten? Tämä maailma on täynnä valheita. Täällä koko ajan kaikki valehtelee kaikkialla. Ei kukaan puhu melkein totta. Kaikilla on joku valkoinen valhe mukana. Mutta entäs jos Jeesus onkin totta? Silloinhan tämä, mistä me puhutaan, niin tämä on todella paljon merkitystä. Mm-hmm. Että jos tämä on vain valhe muiden joukossa, niin se on sitten ihan sama uskoksia siihen Krishnaan, Buddhaan, Allahiin, onko sinä ateisti vai uskoksi Jeesukseen. Eli ne kaikki on vain valheita. Epäjumalia maailma täynnä. Mutta mitäs jos Jeesus onkin totta? Ja sä oot kokeillut kumminkin rukoilla ja kokeilla tutustua sen Jeesukseenkin, niin mitäs jos onkin totta? Niin miten niin kuin iso asia se on? Ja miten iso asia se on, jos kukaan ei puhuisi Jeesuksesta, kukaan ei saisi tietää, miten tältä pelastutaan, niin se olisi todella vakava asia. Kyllä. Ja sitten mä niin kuin rukoilen, että ihmiset ymmärtäisi sen, niin kuin mitä Jeesus oikeasti teki. Mm. Että meillä ei tarvitse tehdä mitään. Ei niin. Sehän siis se hauskinta onkin. Siis on ja niin se on vaikeaa. Eli mulla on niin kuin kivuliasta ottaa vastaan se Jeesuksen armo tänäänkin. Ja mä uskon, että tänä aamulla mä koin vähän sitä kipua. Koska mua rakastetaan tuolta taivaasta niin paljon, että mä näen mun oman epätäydellisyyteni. Sen takia toisin sanottuna, sen takia me ei voida katsoa Jumalaa silmiin, koska me nähdään meidän oma epätäydellisyys siinä meidän syntisyydessämme. Ja sitä ei lasketa niin kuin meidän haitaksi. Siis niin kuin tiedätkö, se ei ole niin kuin meidän haitta, mutta tiedätkö, että kun se Jumalan rakkaus, Jeesus oli ihmisen muodossa, lihassa ja veressä oleva Jumala, mikä oli täydellinen rakkauden ilmentymä niin kuin ihmisenä eläessään. Kuoli siis syyttömänä. Vain rakkaus pystyy kuolemaan syyttömänä, kantamaan kaikki meidän kivut. Ja nyt sitten kun mä tiedän sen, että vaikka mä tänään olen tehnyt parhaani, niin sillä ei ole minkäänlaista riittävyyttä, että mä niin kuin kelpaisin Jumalan valtakuntaan. Siis mä oon niin kuin täysin toivoton tapaus, ja tämä koskee kaikkia ihmisiä. Me ollaan kaikki täysin toivottomia tapauksia. Sellaista niin kuin tekoa ei ole, elämäntapaa ei ole, millä me oltaisiin riittävän arvokkaita kohtaamaan Jumala. Siis se on mahdottomuus. Eli siis toisin sanottuna, että kun uskoo Jeesukseen, niin se riittää. Vaikka ei tulisi mitään tingelitangeleita ja ilotulituksia, niin kato, kun me ollaan siirrytty Jeesuksen ristintyön takia uuden liiton aikaan, eli armon aikaan. Kaikki vanha on aikansa elänyt ja pyyhitty pois. Se esimerkiksi, sen takia esimerkiksi, niin kuin sanon suoraan, katolisen kirkon tietyt opit, vaikkapa heidän ripittäytymisestä ja syntien anteeksi antamisesta heidän pappien kautta, eivät ole raamatullisia tai totta siinä mittakaavassa, mitä Jeesus teki. Jeesushan siis toisin sanoen myös tapettiin sen takia, että ne tajus, että hän on uuden liiton ylipappi.
jolloin ei tarvita enää maan päällä niitä vanhan liiton pappeja. Ja se on kaikille ihmisille kova paikka, jos menettää duunin. Mutta sitten kun sä saat kenkää Jumalan toimesta, niin mä voin kuvitella, että se vähän sattuu. Sen takia fariseukset vihasi Jeesusta, koska Jeesus puhui heille sen totuuden, mikä oli kirjoitettu. Ja niin kuin, kuinka paljon jonkun täytyy rakastaa meitä, että se katsoo muakin tänään, kun mä rukoilen tämän jälkeen illalla. Ja sanot, että hei Sami, kaikki hyvin. Sä oot tehnyt sen, mitä oot pystynyt. Ja sitten, niin kuin tämä on myös näköjään pakko sanoa. Nythän mä sanon, että mä seuraan Jeesusta. Tosi niin kuin raju juttu. Koska nyt se, mitä minä teen, heijastuu Jeesukseen. Eli jos mä teen jotain tosi tyhmää, niin mä en itse asiassa satuta sitä ihmistä niinkään paljon kuin se, että mä joudun katsomaan, että niin Jeesus, tosiaan niin mä oon sanonut, että mä oon sun seuraaja. Ja mä toimin tosi surkeasti tuota toista ihmistä kohtaan. Tai mä kävelin ton ihmisen ohi ja mä en auttanut sitä. Mm. Niin se niin kun tunne on sietämätön. Ja tämä on se tunne, mikä ohjaa meitä ihmisiä, se synnin tunto pikkuhiljaa parempaan, koska jos mä sanon, että mä seuraan Jeesusta, niin mä oon vähän niin kuin, siis en ole, mutta symbolisesti, sen uuden liiton pappi. Et vaikka mä en ole pappi, mutta saiko kiinni? Sain. Joo. Ja sitten niin mä niin kuin tässä lähdin miettimään sitä, että kun mun mielestä siis voi sanoa, nyt kun tänään on ilosta puhuttu, että siis tässä Jeesuksen seuraamisessa nyt ehkä tämä niin kuin oikeasti hauska ja iloinen asia ja siis riittävän kevyt meille pienille ihmisille on se, että meidän ei siis oikeasti tarvitse tehdä mitään muuta kuin uskoa. Ja se saattaa olla jopa ehkä vähän liian helppoa, koska Jeesus ei halua mitään muuta kuin sun vilpittömän sydämen, että hän saa tulla sinne asumaan. Ja sitten kun mä mietin esimerkiksi nyt omaa menneisyyttä, ja ihan nyt kaikkia sitä New Age, niin kuin maailmaa, missä me oltiin, ja kuinka paljon sielläkin täytyy koko ajan käydä uusia tasoja, pyrkiä hengellisyydessä seuraavalle tasolle, käydä varjotyöskentelyä, tehdä sitä tätä tuota, koko ajansa olet jotenkin jälkijunassa, ja sulla on joku vielä saavuttamatta, ja joku asia vielä tekemättä, ja ihmiset on täysin väsyneet ja uupuneet siihen, että kun mä en ole vieläkään valmis, kun mulla on vielä nyt 2-3 tasoa tuossa, minne mun pitää mennä ja tehdä hommia ja valmennuksia ja koulutuksia ja harjoituksia ja rituaaleja. Et miten työlästä se oli koko ajan mennä korkeammalle ja kuvitella, että ehkä mä joskus jonakin päivänä ehkä sitten, kun hyvä tuuri käy, niin tapaan sen Jumalan. Kyllä. Kun ei tarvitse oikeasti mitään muuta kuin ristiä kädet ja sanoa, että Jeesus auta. Niin sun ei tarvitse odottaa mihinkään tasolle 5 tai 10 tai 32. Kun se taso on tässä, kaikilla, samalla viivalla. Ja joka ikinen ihminen samalla tasolla koko ajan, ja Jeesus kaikkien luokse tulossa, kun sä vaan pyydät. Niin tää ilo ja hauskuus on just se, että kun sun ei tarvi mitään muuta kuin uskoa, ja se taitaa olla se kaikista hankalin asia, kun se on ihan liian helppoa. Kun ihmiset on tottunut siihen, että tässä maailmassa ei saa oikeastaan niin kuin keltään yhtään mitään ilmaiseksi, kun kaikki aina haluaa jotakin vastapalveluksia ja hyötyä susta. Ja kaikilla on joku koira haudattuna koko ajan. Mutta Jeesuksella ei ole koira haudattuna. Se on täysin avoin pelaaja ja sillä ei ole salaisuuksia, kun sillä on vaan puhdasta rakkautta sua kohtaan. Niin no. Siis pakko sanoa, että tässä niin kuin riemussa on myös vähän kivuliasta. Eikö siis, no on tietenkin. Et niin kuin, siis olen mä tästä ennenkin puhunut, mutta jotenkin se iskee niin kuin siis, se niin kuin ymmärrys vielä siinä, että kun vaatimus taivaaseen pääsemiseksi on täydellisyys. Ja niin kuin joka päivä mä niin kuin jää, mä oon riittämätön. Mutta siis se, että mä en sano sitä siis sillä, että mä oon nyt täällä ihan meidän niin kuin kastematona tuolla maassa. Mutta mä yritän tällä nyt ehkä tuoda sitä, että mitä mä tarkoitan niin kuin Herran pelolla, ja se ei ole pelkoa, vaan se on nöyryyttä ja kiitollisuutta. Niin kuin kunnioitusta. Kunnioitusta. Ja niin kuin vanhan testamentin aikaan, kun mä oon kattonut sitä porukkaa, ihmisiä, niin
Niin Jumalan on täytynyt tehdä aivan niin kuin jäätävän isoja tunnustekoja. Ja nämä on niin uppiniskaisia nämä niin kuin israelilaiset ollut tuolla, että siis vaikka niin kuin Jumala niin kuin halkaisee meren kahtia ja niin kuin tekee vaikka ja mitä, ja pistää puut tuottamaan mannaa ja kaikkea tulee ja näin. No ei, kato, kun Mooses meni vuorelle nyt, missä se on käynyt 10 kertaa ennenkin, mutta nyt se oli siellä niin pitkä, että mepä tehdään toinen Jumala. Ja meillä on sanottu, että älkää pitäkö muita jumalia, mutta me tehdään tämä kultainen vasikka ja aletaan palvomaan sitä. Niin kuin sen takia vanha testamentti on täynnä myös verta ja taistelua ja tappelua, erityisesti siten, että siihen liittyy aina jollain tavalla Jumala ja hänen vastustaja, koska ihmiset olivat niin uppiniskaisia ja täynnä itseään. Ja no sitten kun Jeesus tuli, niin me ollaan edelleen yhtä uppiniskaisia ja täynnä itseään, ja Jumala vaan niin kuin pelastaa tältä porukkaa. Niin ja sitten mä vanhaa testamenttia, joka on totta kai, siellä on paljon tällaista vanhan liiton meininkiä, mutta kyllä mä silti koen, että Jumalaa aina niin kuin väärin perustein syytetään vanhan testamentin puolella. Että... niin siis syytetään, että kun Jumala on vaan niin äärettömän väkivaltainen ja ankara. Mutta ihmiset, niin kuin, että jos ne lukisivat sen ja tutustuisivat siihen ja näkisivät sen koko kuvan, kysehän on siitä, että on olemassa syy ja seuraus siellä ja oikeudenmukaisuus. Eli eihän Jumala siellä ketään niin kuin, tappanut ihan vaan niin kuin, ilokseen ja huvikseen, vaan siellä oli aina siis niin kuin, tarina ja ihmisten uppiniskaisuus ja kovapäisyys ja synnin tekeminen. Ja, et eihän se, niin kuin, eihän se, Jumalahan teki asioita oikeudenmukaisesti lakien mukaan. Et jotenkin, joo, ja kyllä. Että niin kuin ihmisillä on edelleen tänä päivänäkin halu, ihan järkyttävän kova halu aina syyttää kaikista ongelmista, kaikista haasteista, jotakin muuta kuin itseään. Ja se käy meidän niin kuin todella kalliiksi hinnaksi meille itsellemme, jos me ei opetella nöyrtymään ja sanomaan, että mussa on hei jotain korjattavaa ja putsattavaa ja mussa on jotain, mitä mun täytyy alkaa nähdä omassa käytöksessäni. Ja siinä, mitä mä oon itse valinnut. Koska nyt musta tuntuu, että tämä kirkonkin eksyminen ja harhautuminen tähän kaikki käy kyllä Jumalallekin, johtuu siitä, että kun kellekään ei saa tulla enää paha mieli, eli kukaan ei ole valmis katsoa peiliin ja miettimään, että mitäs mä voisin parantaa ja korjata omassa elämässäni, jotta mä voisin elää rakkaudellisemmin ja Jeesuksen opetuksen mukaisesti. No ei musta oikeastaan nyt mitään korjattavaa, kun mä oon niin, mä elän tosi hyvin ja mä oon niin tosi hyvä ihminen. Ja siinä vaiheessa, jos sä huomaat, että jos ei ole mitään korjattavaa, niin ei tarvitse mennä lääkärille, vaan nöyrtyä tuohon polville ja alkaa rukoilemaan pikkusen nöyryyttä, koska jos ei löydy nöyryyttä, löytyy pelkkää itsevarmuutta ja omavoimaisuutta. Se on kaikista vaarallisin tauti ja siihen kuolee varmasti, jos ei kuole johonkin kansantautiin. Niin no. Tuossa pitäisi ottaa joku oma klippi melkein. Mutta siis se, että sinänsä voidaan, niin kuin, tai melkein voisi todeta, että ihmiskunta ei ole edistynyt yhtään sitten Mooseksen ajoista. Miten surullista. Koko ajan puhutaan siitä, kuinka tämä täällä kehittyy, niin kuin digikehitys ja tämä meidän teollinen kehitys ja naisten aseman kehitys ja kaikki on niin kehittynyt tässä meidän yhteiskunnassa. Mutta mehän ollaan junnattu paikallaan 2000 vuotta ja varmaan vähän ennen sitäkin. Ollaan. Ja siis niin kuin me ollaan 2000 vuotta taisteltu niin kuin ihmiskuntana Jumalaa vastaan. Mm. Ja siis sehän on se paholaisen juoni. Niin onkin. Ja sen Jeesus tuli niin kuin lopettamaan niin kuin kaiken tappelun, kaiken taistelun, koska kaikki sodat alkaa siitä, kun joku puolustautuu. Se on myös ihan viisas sana, minkä joskus jostain opin. Käännä se toinenkin poski. Niin itse asiassa siihen ei ole mitään, tiedäksä, muuta selitystä kuin, että käännä se toinenkin poski. Et se ei tarkoita sitä, että no sitten vedät semmoisen pehmeän rajan ja sitten sä voit sille sitten. Ei, kun siis se tarkoittaa sitä, että se tarkoittaa, että missään tilanteessa sä et hyökkää. Sä et kohota kättä toista kohti. Ja
aikansahan siinä menisi, kun näin tehtäisi. Mutta se ei tarkoita sitä, että me ei tehtäisi vastarintaa. Ja se niinku rakkaus voittaa aina. Mm. Eli rakkaus on kaikista tehokkain vastarinta, minkä sä voit tehdä. Koska... Ja, niin. Ja Atte, mä pakko sanoa tämän välillä, että kokeilepa antaa rajattomasti rakkautta, niin tulet kohtaamaan kaikista rajuimman vastustuksen ja panikoimisen, kun rakastat pyyteettömästi, loppumattomasti, niin sun vastustaja menee niin totaalisesti sekaisin, että se sekoaa siitä rakkaudesta, että se ei tiedä, mitä se tekee. Ei niin. Ja sitten tässä on se tosiasia, että on Jumalan asioita ja on ihmisten asioita. Mm. Nyt ihmisen mielellä me ajatellaan. Ja sitten moni unohtaa sen, tai ei ymmärrä, mitä tarkoittaa iankaikkinen elämä. Se tarkoittaa ikuisuutta elossa Jumalassa. Se on aika iso asia. Kyllä. Ja meillä on tämä yksi elämä tätä niin kuin kärsimystä, siis pahimmillaan. Niin miten tätä voi pitää minkäänlaisena hintana tämän elämän kärsimyksiä, jos sä saat olla Jeesuksen kanssa, kuka on rakkaus? Mikä on se standardi? Että se voi niin kuin, mutta siis joo, yritin tällaisesti sanoa sitä. Että jos joku nyt tulisi ja osoittaisi mua aseella päähän ja sanoisi, että kiellä Jeesus, niin sä selviät hengissä. Mä sanoin, että ei, mä oon herännyt jo henkiin. Tee mulle, mitä sä haluat. Toi oli oikeasti tosi hyvin sanottu, että tee mitä mulle, ihan mitä haluat, mä oon herännyt jo henkiin. Kyllä. Ottaa siis, se, kuka mua osoittaa aseella, hän on se kuollut. Kyllä. Ja sitten mä rukoilen sun puolesta. Ja ihan vilpittömästi rukoilisinkin tämän ihmisen puolesta ja niin kuin rakastaisin häntä niin paljon kuin mahdollista, koska hän on hukassa. Et mä voisin sanoa, että, niin kuin, että rakas lapseni, sä oot hukassa. Niin, ja se Raamatun niin, kohta, että... mikä on, niin mun mielestä siis, mä tosi monta kertaa, kun mulla on tarpeeksi paha mieli, niin se on mun viimeinen tuki ja turva aina se, että jos Jumala on sun puolella, niin kuka voi olla sua vasta? No, tämä oli just se, mitä mä niin kuin tarkoitin tällä, että sä voit oikeasti antaa asioiden olla ja lakata huolehtimasta. Mm. Koska Jumala on antanut yhden käskyn ja se on rakasta. Mm. Rakkauden kaksoiskäsky. Kato, kun ihmisen mieli ei käsitä sitä, koska Jumala on kaikki voipa. Niin pitkään kun sä pysyt Jeesuksessa, eli siinä Kristuksen ruumiissa, sä oot se viinipuun oksa mm. ja se isä on se puutarhuri. Mutta sä oot siinä Kristuksessa. Ja ainoa asia, mitä sun täytyisi tehdä näissä tilanteissa, on rakastaa. Mutta kun ihmisen mieli takertuu siihen, ja mut kun toi toinen ihminen nyt osoittaa mua aseella, niin jos mä en tee mitään, mä kuolen. Mä sit, ei, kun se on toisinpäin. Hän on se kuollut. Sä olet elossa. Joten jos tämä fyysinen elämä menee tossa, niin sä oot silti elossa. Et kun Jeesus on näyttänyt meille sen, mitä tapahtuu, jos kuolee hänessä. Herää henkiin. niin kuin väännetty rautalangasta, että tehkää mulle mitä haluatte. Tappakaa tämä, mä elän. Ja vaikka se on näytetty toteen, niin me siltikään ei uskalleta rakastaa. Eli me ei uskalleta kääntää sitä toista poskea. Se ei ole alistumista. Vaan jos ihmiset uskaltaisivat sen tehdä sen toisen posken kääntämisen ja hoitaa ne ihmisen asiat ja Jumala hoitaa Jumalan asiat, niin kaikki asiat järjestyisi aina, koska sulla ei niin kuin, tässä elämässä ei voi tapahtua Jeesuksen seuraajalle mitään sellaista, jossa pysyt siinä rakkaudessa, rukoilet ja anot sitä ymmärrystä, että sä voisit enää kuolla, kun Jeesus pitää susta kiinni. That's it. Uskosta yksin pelastut. Ei mitään muuta vaadita. Aamen. Mutta sitten, niin kuin, ja sitten jos nyt mennään vielä pikkusen takaisin niin kuin tämmöiseen maallisuuteen tässä, että kun ihmiset, sanotaanko näin, tämmöisesti niin kuin tappaa itsensä työllä, saadakseen ostettua tästä maailmasta asioita, joilla ei ole mitään merkitystä sun kuolemanjälkeisen elämän kanssa. Ja vaikka ihmiset tietää sen, että kun mä täältä kuolen ja lähden, niin mä en saa mitään mukaan siitä, mitä mä omistan, niin siitä huolimatta ihmiset käyttää koko elämänsä eläkepäiviin asti raatamalla ja velkaantumalla ja ostamalla todetakseen vaan, että mä en saa mitään näistä mukaan
Ja tällä ei ole mitään merkitystä sille, että pääsinkö mä taivaaseen vai en. Mm. Ja sitten tästä on tämmöinen niin kuin, kysymys, mihin mä ihan ilolla vastaan. Mm? Laitetaanpa sun lapset sen aseen alle, niin miten sitten suu pannaan? Tulisiko äkkikäännytys ihan mihin uskontoon tahansa? Ei tietenkään. Miksi mä haluaisin kirota mun lapseni? Kato, kun niin kun lapset on Jumalalle erityisen tärkeitä. Kyllä. Niin se on hirveätä, varsinkin jos itse joutuisi jäämään eloon. Sitten joutuisi kohtaamaan kivun ja surun ja säryn ja luopumisen. Mutta mä tietäisin, että siinä tilanteessa mun lapset olisi saanut verikasteen. Ja he ei tietäisi sitä. Ja mä saisin verikasteen. Mä en haluaisi sitä. Senhän islamissa on käännetty sille, että nyt minä kuolen itsemurhapommittajana. No helvettiinhän sä joudut. Mm-hmm. Se on ihan niin kuin turha selittää mistään neitsyt paratiisijutuista, koska se ei ole totta. Se on täyttä valhetta ja järkyttävää niin kuin satanistista propagandaa näin suoraan sanottuna. Tämä on nyt se maailma, mitä maailma sanoo. Minä teen sulle vielä pahemmin. Käännytkö sitten? No anteeksi, en käänny. Vaan rukoilen tämän ihmisen puolesta, kuka yrittää tehdä jotain, mikä ei ole totta. Koska hän tappaa sillä itsensä ja hän ei tiedä, että hän joutuu ikuisesti helvettiin kokemaan sen kaiken kivun tuosta asiasta, mitä hän tekee ikuisesti. Se on tosi pitkä aika, se ikuisuus. Niin ja sitten tähän mä haluan sanoa sen, että ihmiset haluaa ja nautiskelee tällaisista entä jos tilanteesta. Mm. Mutta Jeesuksen elämänsä saadessaan ja Pyhän Hengen asuttaessa sun sisimmän, mikään tällainen vaihtokauppa, mitä sulle ehdotetaan, ei tule päättymään siihen, että kääntäisit katseesi Jeesukselle ja kieltäisit Jeesuksen. Ei tule tapahtumaan. Ei, koska siis sä valitettavasti tiedät sen vaihtoehdon. Eli siinä on siis se, että mä en voi esittää enää tietämätöntä Jeesuksen edessä. Mä en voi sanoa, että mä en tiennyt. Ei. Mutta mä tiedän, että jos mä lankean syntiin huijattuna, ja siis Jumala näkee mun sydämen, toiset ihmiset voivat arvioida, mä saan sen anteeksi. Mutta se, että mä tietoisesti sanoisin ja kieltäisin Jeesuksen, ei ole mahdollista. Ei. Jos se vaatii sen, että mä kuolen, sit mä kuolen. Ei se haittaa, se on ihan fine. Mutta mä luotan niin kuin Jumalaan. Ja ymmärtäkää nyt ihmiset, että vanhassa testamentissa on näytetty myös se, mikä on se luottamuksen määrä Abrahamilla, kuka siis pelastui yksin uskosta. Jumala sanoi, että hei, sun pitää tappaa sun poikas, antaa se uhrilaksi hänelle. Abraham sanoi vaan, okei, ottaa pojan mukaan. Pyytää poikaa ottamaan tulentekovälineet, koska se pitää polttaa elävältä samalla, kun se nyljetään. Siinä se on kuule tuikkaamassa poikaa nuotiolle, tulee herra enkeli ja sanoo, että ei, kun mä halusin vaan tietää, että sä oikeasti pidät mua ykkösenä. Eli niin kun kaikki asiat, mitkä tulevat Jumalan edelle, ovat epäjumalia. Ja I rest my case, koska siis sille, että tämä maailma on täynnä just noita huijauksia, entä jos sitä ja tätä ja tuota. Mikään niistä ei totta. Ja mikään asia ei ole tässä maailmassa sen arvoinen, että luopuisi Jeesuksesta. Että jos mä joudun tekemään jonkin asian, mikä vie multa hengen, ja se on Herran tahto, niin tapahtukoon. Se voi olla, että se asia voi pelastaa jonkun toisen ihmisen hengen, se on ihan fine. Mutta mä niinku ymmärrän Paavalia tosi hyvin, että hän on täällä just niin pitkään kuin Herra määrää ja on tosi helpottanut, kun pääsee pois. Ja mä tunnen ihan samaa. Mutta niin kuin kiitos, mä oon puhuttu tästä, tiedätkö, vielä pitää sanoa. Kiitos Pyhän Hengen, mä tunnen sitä Jumalaa ja iloa ja riemua myös päivittäin, vaikka olisi ihan peestä. Ja sitten se, että kun kukaan meistä ei ihmisistä tiedä, että milloin Jeesus tulee takaisin, tuleeko se huomenna vai tuleeko 100 vuoden päästä? Ei voida tietää. Mutta sen mä sanon, että mä toivon, että se tulee mahdollisimman pian. The end. Tähän voisi laittaa loppu. Kyllä. Oikein hyvää yötä ja siunausta. Ja pitäkää huolta toisistanne, itsestänne. Ja voin kertoa, että se, miten te pidätte parhaiten huolta itsestänne, on
rukoilkaa ja lukekaa Raamattua. Ja etsikää ensimmäisenä aamulla Jumalan valtakuntaa, niin sen jälkeen hoituu kaikki loput. No niin, tämä julistus loppui tähän. Moikka!